Kaarikenkien Shane. Saatana. Täällä on kirkolla vähän pyörähän ostot. Shopping. S-O-P-P-P-I-N-G. We shopping. Tidu. V-S-H-A-P-P-I-N-G. We shopping. Tidu. No jos panno nyt näkköä jo, kyllähän tuon tien vähän näkköä hahmot, lasit on tuota perkele jänis! No onpas niitä jänikset tuo noita hirveesti. En mennä sopia oven aukassoa tuota pihasta, niin tuota tuvasta, niin tuota jänis on heti, on jänikset hyppää. Heti on tota rabbittia, paniirabbin, sen aion nyt auto-onnettomuus olisi tallentunut videolle. Kauhea on auto-onnettomuus, paniirabbit olisi ollut, Skodan alla olisi ollut paniirabbit, entä jos olisi ollut sillä paniirabbit, Skodan alla, paniirabbit, paniirabbit, entä jos sillä olisi ollut paniirabbit. No ei tiedä mitään, ne ei se vasta Onhan se semmoista tämä elämä minun. Kuun 26 on nyt lämmintä. Tonight me. Sitten on käynnä tuossa tuhansia vuosia sitten tuolla lammen rannalla on käynnä.
varmaan, olisiko 80 lukua jos isän kanssa pitää. Siitä on so many years. Onko se Konemani iso hirmunen taavetti tiellä? Onko Konemani hirmunen taavetti tiellä? Hirmusella taavetilla. Hirmunen taavetti. Onko teillä hirmunen taavetti? Hirmunen. Ei näe hirmusta, tai eipä näe hirmusta taavetti. Hirmunen taavetti. Hirmunen, hirmusella munaa. Hirmunen taavetti on uusi. Hirmunen taavetti. Hirmunen. Hirmunen taavetti. Hirmunen, hirmusella munaa. Tästä lähdetään nyt sitten tuonne. Nyt on ruppeet. Peteekin on tullut mökille. Joo, tästä mä sitä lähdettiin kirkolle. Viimeiset mutkat ennen Tuustiemme, viimeiset, nyt minä olen viimeisille. Viimeiset mutkat ennen Tuustiemme, viimeiset mutkat ennen Tuustiemme, viimeiset mutkat. Myrskytuulen sitä desibelipellet koettaa, en tiedä, eiköhän se nykyään olla se rätti. Tätä rättiä nyt ei oo tällä kertaa panna maamalle ja muualle. Kypsy on tossa on kauro, rupee keltä kohta puin. Syyskuu, syksy kynnet ja sitä on Visvassa. Visvassa kaupunki nukkuu, pimeän kulkijat jää. Ja eiköhän ne koulutti jo ensi viikolla alana. Helvetti. Saan seiväs kangin aina nää. Aika pikkuhiljaa mennä ohi, helvetti. Mansikka-aika. Time to strawberryhän se on tuo mansikka, strawberry. Sitten on tuo blackberry, on tuo onko mustikka. Mistä muistin nämä juuri nyt? Ilmeisesti ne on silloin virheellistä tietoa. Levittää tuota disinformaatio levittää. Nyt tämä kuun takana on tuota tukiasema, niin kyllä. Onko tullut hirmu vahti?
tekevät kylykkeen. Ja kameralle, jos tekee kylykkeen, niin kun tässä invaunut, no minä on tuota vähän toisaikainen ihminen, niin joo. Kyllä tässä, joo. Käyn tuossa S-Marketissa. Siinä on niitä hyviä omeja omppuja. Jaha, Silviin, nyt pitää tulla kaupassa. Kauvoitakin, kun on tärkeitä bisnespuheluja. Bisneksistä puheluja on ei ole tullut puheluita. Onko minulla, että ei ole tullut puheluita. Sitten lähdettiin. Lähdimme kauas pois. Tää on hyviä omenia tässä. S-Marketissa on hyviä omenia. Hirmu hyviä. Minä aina iltasella aina mitään muuta se kuin omenia. Omena homma. Uusi vattu S-Marketin silloin tota aika. Jälkönnän tässä ne Agri-Marketti pienet ja muut. Muuta tässä oli kyllä. Kyllähän muuta tässä kerma. Kerman kala. Mitäs tuo? Kallokko se myö vai mitä? Kerman kala vai kerman koski. En tiedä kiinni ne on nuo mansikat. Mansikka aika ikiaijoksi, mansikka aika iki ihanaa. Suora markki, suur markki. Mikä se tuommoisi?
asiakohta.